Olet juuri tehnyt öljynvaihdon. Mutta tässä on jotain, mitä useimmat autoilijat eivät lainkaan tiedä. Hetki heti öljynvaihdon jälkeen on itse asiassa tärkein vaihe moottorisi terveyden säilyttämiseksi. Itse asiassa monet ongelmat, kuten pienet vuodot, väärä öljytaso tai huomaamattomat asennusvirheet, ilmenevät vasta, kun moottori on käynnistetty uudelleen ja alkanut käydä normaalisti. Ja jos jätät ne huomiotta, edes täysin uusi öljy ei suojaa sinua asteittaiselta kulumiselta ja kalliilta vaurioilta pitkällä aikavälillä. Hyvä uutinen on, että muutama nopea tarkistus riittää varmistamaan, että kaikki toimii täydellisesti. Se vie vain muutaman minuutin, mutta voi pidentää moottorisi käyttöikää useilla vuosilla. Ajattele tätä viimeisenä vaiheena, joka muuttaa pelkän öljynvaihdon aidoksi älykkääksi huoltotoimenpiteeksi. Käydään nyt läpi tärkeimmät toimenpiteet, jotka tulee aina tehdä moottoriöljyn vaihdon jälkeen. Ensimmäinen vaihe. Tarkista öljyn määrä uudelleen. Monet luulevat, että kaikki on valmista heti, kun uusi öljy on kaadettu moottoriin. Mutta yksi tärkeimmistä tarkistuksista tehdään juuri tämän jälkeen. Öljynvaihdon yhteydessä uusi öljynsuodatin täyttyy vähitellen öljyllä, mikä voi hieman laskea moottorin kokonaisöljymäärää. Siksi onkin tärkeää tarkistaa öljytikku uudelleen muutaman minuutin käynnin jälkeen. Käynnistä moottori ja anna sen käydä noin minuutin ajan, jotta öljy kiertää koko voitelujärjestelmässä. Sammuta sitten moottori ja odota muutama minuutti, jotta öljy valuu kokonaan takaisin öljypohjaan. Tarkista tämän jälkeen öljytikku ja varmista, että öljyn määrä on suositeltujen merkkien välissä. Liian alhainen öljytaso voi johtaa riittämättömään voiteluun ja nopeuttaa moottorin sisäistä kulumista, kun taas liiallinen öljymäärä voi aiheuttaa ylipainetta ja vahingoittaa joitakin tiivisteitä tai komponentteja. Hyvä puoli on, että tämä tarkistus vie alle minuutin ja voi säästää sinut erittäin kalliilta korjauksilta. Se on yksinkertainen tapa, mutta äärimmäisen tehokas, jotta voit ajaa huoletta. Toinen vaihe. Tarkista, ettei vuotoja ole. Uusi öljy suojaa moottoriasi kunnolla vain, jos se pysyy täysin suljettuna järjestelmässä. Siksi on erittäin tärkeää tarkistaa heti öljynvaihdon jälkeen, ettei vuotoja ilmene. Huonosti kiristetty tyhjennystulppa, vaurioitunut tiiviste tai huonosti asennettu öljynsuodatin voivat päästää öljyä vuotamaan huomaamattasi. Aluksi tämä voi vaikuttaa vähäpätöiseltä, vain muutama tippa, mutta pieni vuoto voi nopeasti pahentua ja aiheuttaa merkittävän voitelun menetyksen. Öljynvaihdon jälkeen käytä hetki aikaa tarkistaaksesi auton alta sekä suodattimen ja tyhjennystulpan ympäriltä. Etsi tuoreita öljyjälkiä, kosteita pintoja tai epäilyttäviä valumia. Vuodon havaitseminen ajoissa on paljon helpompaa ja ennen kaikkea huomattavasti edullisempaa kuin korjata moottoria, joka on käynyt öljyn puutteessa. Tämä nopea tarkastus on olennainen rutiini vakavien vikojen välttämiseksi ja sen varmistamiseksi, että moottorisi pysyy täydellisesti suojattuna. Kolmas vaihe, huoltojärjestelmän oikea nollaus. Kun öljynvaihto on tehty, moni kuljettaja unohtaa tämän kuitenkin välttämättömän vaiheen. Nykyaikaisissa ajoneuvoissa on huoltomittari, joka laskee seuraavan öljynvaihdon moottorin käyttöolosuhteiden mukaan. Jos et nollaa tätä järjestelmää, se jatkaa toimintaansa vanhojen tietojen perusteella, mikä tekee huoltohälytyksistä täysin virheellisiä. Tämä voi aiheuttaa turhia viestejä tai, mikä pahempaa, saatat missata oikean hetken seuraavalle öljynvaihdolle. Hyvä uutinen on, että tämä nollaus on yleensä erittäin nopea ja vie vain minuutin. Sen avulla ajoneuvo voi aloittaa puhtaalta pöydältä ja laskea huoltovälit oikein uudelleen. Se on pieni toimenpide, mutta se takaa luotettavan seurannan ja estää sekaannukset huoltoaikataulussa. Voit ajatella tätä kuin kertoisit autollesi, että huolto on juuri tehty ja laskuri alkaa alusta. Neljäs vaihe. Seuraa kojelaudan varoitusvaloja. Kojelaudassasi olevat merkkivalot eivät ole koristeita varten. Ne ovat olemassa varoittaakseen sinua, kun jokin ongelma ilmenee. Öljynvaihdon jälkeen on erityisen tärkeää kiinnittää huomiota niiden toimintaan. Moottorin merkkivalo, öljynpaineen varoitusvalo tai mikä tahansa muu epätavallinen hälytys voi viitata vakavaan ongelmaan, kuten vuotoon, liian alhaiseen öljymäärään tai vialliseksi menneeseen anturiin. Yleisin virhe on ajatella, että kaikki on kunnossa vain siksi, että öljynvaihto on juuri tehty. Todellisuudessa jotkut merkittävät mekaaniset ongelmat alkavat juuri pienestä, huomiotta jätetystä merkkivalosta.
Nopea reagointi voi tehdä koko eron yksinkertaisen toimenpiteen ja erittäin kalliin korjauksen välillä. Ensimmäisten ajomatkojen aikana öljynvaihdon jälkeen pidä siis tarkasti silmällä kojelautaa, äläkä jätä huomiotta mitään merkkiä. 5. vaihe seuraa polttoaineen kulutusta. Monet kuljettajat keskittyvät vain merkkivaloihin, mutta polttoaineen kulutus on myös erittäin arvokas moottorin kunnon mittari. Öljynvaihdon jälkeen auton pitäisi normaalisti käydä tasaisemmin ja joskus polttoaineen kulutuskin voi hieman parantua paremman sisäisen voitelun ansiosta. Jos huomaat yhtäkkiä tankkaavasi useammin kuin tavallisesti, se voi olla varhainen merkki siitä, että jokin osa ei toimi kunnolla. Likainen ilmansuodatin, viallinen anturi, ruiskutusongelma tai muu mekaaninen tehottomuus voi aiheuttaa kulutuksen kasvua jo ennen kuin mikään merkkivalo syttyy. Kulutuksen seuraaminen säännöllisesti auttaa havaitsemaan poikkeavuuksia, joita ei muuten huomaisi, ja toimimaan ennen kuin tilanne pahenee. 6. vaihe, hyödynnä tilaisuus tarkistaaksesi myös muiden nesteiden tasot. Öljynvaihto on ihanteellinen hetki tarkistaa autosi yleiskunto. Koska konepelti on jo auki, käytä muutama lisäminuutti tarkistaaksesi muutkin tärkeät nesteet. Jäähdytysneste on välttämätön moottorin ylikuumenemisen estämiseksi. Jarruneste takaa tehokkaan ja turvallisen jarrutuksen. Vaihteistoneste varmistaa sujuvat vaihteenvaihdot ja ohjaustehostin helpottaa ajamista. Jos jokin näistä nesteistä on liian vähissä, likaista tai saastunutta, se voi johtaa vakaviin vikoihin ja kalliisiin korjauksiin. Monissa tapauksissa vakavat mekaaniset ongelmat alkavat yksinkertaisesti siitä, että jonkin nesteen tasoa ei ole huomioitu. Tämän tarkistuksen sisällyttäminen jokaiseen öljynvaihtoon on siis erittäin hyödyllinen tapa. Se on kuin tekisit autollesi kattavan terveystarkastuksen sen sijaan, että keskittyisit vain moottoriin. Muutama lisäminuutti voi säästää sinut suurilta kuluilta myöhemmin. 7. vaihe. Tarkista moottoritila silmämääräisesti. Ennen kuin suljet konepellin, käytä hetki aikaa tarkkaillaksesi koko moottoria huolellisesti. Tämä nopea tarkistus voi paljastaa ongelmia, jotka huomataan yleensä vasta liian myöhään. Etsi huonosti kiinnitettyjä letkuja, halkeilleita hihnoja, vaurioituneita kaapeleita, nestejälkiä tai mitä tahansa, mikä näyttää poikkeavalta. Monet mekaaniset viat alkavat pienistä näkyvistä merkeistä, jotka usein jätetään huomiotta. Vaikka sinulla ei olisi syvällistä teknistä osaamista, voit silti huomata jotain, mikä ei tunnu kuuluvan paikalleen. Pelkkä tarkka katse voi joskus estää tien päällä tapahtuvan vian tai suuren korjauksen. Pidä tätä kuin visuaalisena turvatarkastuksena ennen kuin jatkat matkaa. Se vie vain muutaman minuutin, mutta voi tehdä suuren eron. Siksi se, mitä tapahtuu öljynvaihdon jälkeen, on yhtä tärkeää kuin itse öljynvaihto. Nämä muutamat yksinkertaiset toimenpiteet auttavat havaitsemaan ongelmat ajoissa, välttämään vikoja ja pidentämään moottorisi käyttöikää. Jos nämä neuvot ovat olleet sinulle hyödyllisiä, pidä ne mielessä seuraavan öljynvaihdon yhteydessä, sillä usein juuri nämä pienet yksityiskohdat ratkaisevat ajoneuvon luotettavuuden pitkällä aikavälillä.